Suomen poronhoitoalueen eteläraja laskeutuu Kainuussa Puolangan, Hyrynsalmen ja Suomussalmen kuntiin. Lähes puolet Suomesta on porojen elinpiiriä. Eteläisin paliskunnista on Hallan paliskunta, jonka arviolta 2700 poroa isännöi noin 120 poronomistajaa. Päätoimisia poromiehiä heistä on kuitenkin vain puolenkymmentä. Tuossa on hyppiminen, voi jumala. Moni joutuukin sovittamaan vuosilomansa porojen kesäerotukseen, jossa vasoille haetaan emät ja vuollaan korviin omistajan merkit, hangat, pykälät ja lovet. Ennen sitä porot on kuitenkin koottava aitauksiin. Erotusaitauksen paikka on haettu porojen kesäisten elinalueiden läheltä. Poromiehet ovat valmistautuneet kesäerotukseen veistämällä kuivista näreistä aitaseipäitä poroluvun mukaan. Seipäiden junttaaminen maahan ottaa aikansa. Onko tässä kukka? On. Minä lähden tuonne päin vetämään tuonne. Niin, vedä sinä sinne. Minä lähden tuonne koppaan päin. Niin. Seipäisiin vedetään narut. Ensin alapaula aivan maan pintaan, mättäiden muodon mukaan. Aitauksen siulat piilotetaan metsän suojaan ohjaamaan porolaumaa vaivihkaa kohti aitasuppilon perää, eli koppaa. Alanauhan pingoittamiseen poropojatkin kelpaavat hyvin vanhempien poromiesten avuksi. Narut ja aitakankaat ovat nykyisin muovia, mutta kelat silti usein sarvesta. Pojista on apua myös aitakankaan vetämisessä. Kun aitakangas on kiskottu seiväsrivistön ympäri, miehet ryhtyvät kiinnittämään ylänarua sopivasti aidan yläreunan korkeudelle. Joskus luonto on kasvattanut aitapaalun sopivaan kohtaan, eikä mittakeppiäkään tarvita, kun mies on passelisti alta 2-metrinen. Onko liian? Onko se? Onko liian yllällä? Katoppa vähän sillä säkin. Hankalle laskea. Yltääkö on? Yltää perkele, tämä yltää vasta vähän korkeammalla. Joo. Aitakangas neulotaan naruihin yksinkertaisesti rautanauloilla, jokseenkin metrin välein. Tää tiukemmalle pettää tuohon. Aidan ja maanpinnan väliin ei sovi jättää yhtään rakoa. Poro on ovella otus käyttämään hyväkseen pienintäkin aukkoa satimesta päästäkseen. Näin syntyy aukeaan maastoon koppa, josta siulat ulottuvat pitkälle läheiseen metsikköön. Kiinni vedettynä aitaus aikanaan sulkee poroilta ulkoisen maailman. Nyt se jää odottamaan tokkaa, jota osa poromiehistä on 2-3 saapasparin partioissa lähtenyt etsimään
ennalta tiedetyiltä olosijoiltaan. Eteläisten paliskuntien porot viihtyvät kesähelteillä aavoilla soilla, joilta ne löytävät hyvin ravintoa, eivätkä hyttyset kiusaa kuten tiheämmissä metsiköissä. Tuntureitahan Kainuussa ei ole eläinten kesälaitumiksi. Myös aidanpanijat joutuvat jo porojen jäljittämiseen ehtiäkseen sopivasti paimentamaan äykkäpäistä laumaa aitauksen suuntaan. Kainuussa poromiehillä ei ole koiria elikoita ajamassa, joten miehet joutuvat tekemään hikistä taivalta usein 10 kilometriäkin valppaina karkulaisten varalta. Karavaani kulkee väliin metsässä ja väliin yli aukeiden hakkuutantereitten. Lauma notkuu vielä rauhalliseen tahtiin pitkin ja poikin metsäaurauksia, kenties ihmetellen nykymetsätalouden tehokeinoja. Myös ajomiesten on sovitettava loikkansa kynnysten tahtiin. Aukealta lauma on patistettava taas metsään, jossa paimentaminen käy työläämmäksi. Kainuun poroille tiheäkään kuusikko ei ole outoa laidunmaata. Eläimet vipeltävät näreikössä tottuneesti. Puu on Kainuussa poroa merkittävämpi luonnonvara. Niinpä porokulkueen reitin katkaisevat tämän tästä metsäautotiet, joita pitkin puu jalostukseen kuljetetaan. Paimentaminen kysyy kuntoa, mutta valtaosin karkulaisetkin saadaan takaisin tokkaan. Vasoista 2-3 paimennetaan kesäerotukseen, mutta aina joitakin erakoita jää syksyllä selvitettäviin. Suolatokka on jälleen koossa ja paremmin hallittavissa, vaikka askel alkaakin painaa. Metsässä joukosta erkaantunetkin hakeutuvat usein itse lauman hännille.
Kesällä hirvaat vaeltavat omia reittejään, mutta joskus tokkaan eksyy komea sarvipääkin. Talua, eli tokan edessä köydessä vietävää johtoporoa, käytetään vain syksyllä. Poroaitausta lähestyttäessä eläimet käyvät levottomiksi vanhojen porojen tietäessä, että koppa odottaa. Lopulta poromiesten taajaan miehitetty ketju työntää eläinlauman aitasiulojen nieluun. Marssin maali lähestyy tuntikausien uuvuttavan ajon jälkeen. Kuin alistuneina kohtaloonsa eläimet painuvat aitaukseen, jonka katkaisu odottaa kiinni vetoa. Tuolla on meillä oma porot. Onko erikseen vai? Ja pitää auttaa. Hyvin perkele! Joo! Jää saatana! Elia juose perkele! On ottanut saatana kiinni! Mene! Perkele! On kylmää, tule hakemaan. Kun viimeinenkin emästään eksynyt on ajettu aitaukseen, vedetään katkaisu kiinni. Porot saavat suljetun tilan, jossa rauhoitutaan kiihkeän ajon jälkeen. Nyt uupuneillakin vasoilla on aikaa etsiytyä emiensä seuraan. Missä se on se jäi? Tyhjää tämä pannu. Eihän siinä pannussa olekaan. Samalla saavat poromiehetkin ansaitun lepohetken kahvitteluun ja tarinoimiseen tulevan kesän poroelosta. Tyytyväiset ilmeet miesten kasvoilla kertovatkin vasoja vilahdelleen ajon aikana omilla vaatimillaan. Ensimmäinen ajo onkin miehille kesän kohokohta. Moni poronomistaja tapaakin poroja vasta nyt pitkän talvirupeaman jälkeen. Kesäerotus on poronomistajille porovuoden välitilinpäätös. Siinä selviää, miten vasominen on tällä kertaa onnistunut. Vasojen merkitseminen tehdään kahdessa vaiheessa. Ensin vasoille annetaan mielivaltaiset numerot kaulaan ja myöhemmin numerot muuttuvat elinaikaisiksi korvamerkeiksi. Aitauksen perimmäisessä kopassa laumasta lohkaistaan rauhallisesti miesvoimin 20 joukko ja ahdistetaan kirnuun. Kirnussa vasoille sujautetaan numerolappu kaulaan. Vaatimia lasketaan jo ennalta kopan nieluun, eli kahoille, odottelemaan vasojaan, jotka laputettuina pääsevät kukin vuorollaan etsimään emäänsä. Onko tää leima? Mitä on se on leima? Ja hun. Sinä toisin. Tulehan se. Laputtaminen jatkuu, kunnes kaikki vasat on kukin omassa ryhmässään ajettu kirnun kautta kahoille tunnistusnumero kaulassa kiikkuen.
Vaatimista ei kirnuun ajossa niinkään välitetä, ja monet niistä livahtavatkin ohi ketjun. Katohan lyö nappasia jo. Tuo pime olla mennä. Pitäähän syksyllä olla monta vasoa vielä. Kun kaikki vasat on numeroitu, tarkkasilmäisimmät poromiehistä ryhtyvät määräämään vasoille omistajia emän korvamerkin mukaan. Vihkoihin merkitään vasan numero ja emän korvasta omistajan merkit. Miehet eivät keskustele keskenään, vaan tarkkailevat laumaa kukin omissa oloissaan, osana tokkaa. Heiltä ei vaadita vain tarkkaa näköä, vaan myös hyvää muistia, sillä hallassakin on tiedettävä omistajien 120 merkkiä hankoineen, pykälineen, lovineen ja poikkeleikkauksineen. Aina ei ole selvästi pääteltävissä, mitä emää vasa seuraa, sillä eläimet liikkuvat alin omaa edestakaisin kyljet kylkiä kiinnuttaen. Tunnistaminen on hidasta ja tarkkaa. Niinpä valoisan kesäyön hämärin hetki ehtii laskeutua poromiesten ylle, ennen kuin kaikki emiään seuraavat vasat on merkitty. Vasta kaikkien vasojen tunnistamisen jälkeen alkaa merkkivihkojen vertailu. Sama tunnistus täytyy löytyä vähintään 2 poromieheltä. Riitatapauksessa vasan emä tutkitaan uudelleen, mutta emästään eksyneet joudutaan jättämään syyserotukseen. 49. Haapalainen. Mitenhän tuo maa? Niitä ei voi sanoa tullella yhteen aikaan, niin 32 minuuttia. No älkäähän nyt. 33 on mulla lehti, ei. Niin on. Oliko? On se Arilla. Se on niinku vasemman alla pykäli. Niin. 34 on vanha se puistolla. 33 oli lehtiä. Niin. Vittu saat. Olisi sanottaa voi kutitut reikä. Ihan Oikea poikki hanka päällä ja miten päin olikko? Vasemmassa. 1 täällä 2 täällä jakeen pykälät. Aha, niinpä oli. Oliko se monella? Tämähän se aina sävää. Oli se tarpeeksi monen. 36 ei oo. On. No, ei kuulu muuta. 37 Saastamosen Mikko. On. 46 on tämän suuri mies. Nutriainen. Niin on se. Ei on Nutria. Ei Terol. Niin se tää joo. Vasenta ei oo päätä viistetty. Se on pelekki. Se on oikea poikki tynkihalaki hanka alla ja vasemman alla pyykä. Niin. Oliko tyyneksi? Ei.
Mitä sulla oli? Puolelle, kun mulla on saukkolai. Ei kuulu kumiin. 18 Mulla ei. on kyllä erilainen tuo 7. Mikä sulla on se 7? Onko muilla 7? Ei oo, ei oo. No niin, ei silloin Otetaan uudella heti. No niin. Puhas on. Mikä oli 18 ei ollut. Turppasen Tuomo. Mikä? 18. Ei oo mitään. Tuomo Turppa. Syyserotuksessa löytyvät merkitsemättömät ja emistään irtautuneet vasat tuomitaan paliskunnan yhteisiksi. Oliko se nelonen kello? Sitä ei oo. Nelonen. Tuohon tuota Helttunen. 4. Seppänen. 167. Enkolle on 167. Ja 203 on tuota Tuomo Turppa. Mitä? Oikea alta Tämä on ihan hullu. Yö on jo pitkällä ja aamuaurinko sarastaa, kun kokeneimmat poromiehet terävine puukkoineen saavat aloittaa korvien merkinnän. Vihkoista tarkistetaan oikeat vuoluohjeet ja vasat saavat omistajansa. Lasat eivät juuri piittaa näppärien puukkomiesten käsittelystä, mutta ajon uuvuttamina jotkut saattavat väsähtää pahastikin läpi yön kestävissä erotuksissa. Poromerkki siirtyy sukupolven vaihtuessa isältä pojalle. Alusta alkaen on itse itselleen merkki suunniteltava. Usein osoittautuu, että merkki on jo käytössä. Helpoimmin merkin saa rahalla, kun ostaa koko porokarjan ja sen merkin. Korvat aristaen vasat loikkivat jälleen emiensä seuraa. Kun ne seuraavan kerran, tavallisimmin jo syksyllä, tuntevat puukon kosketuksen, onkin jo tosi kysymyksessä. Teurasporon ikä on vain puolisen vuotta. Vasan elinkaari on lyhyt, valoisa, henkonen pohjoisen kesässä. Talvi pimeälle päästetään pieni osa vaatimiksi ja hirvaiksi varttumaan. Poromiehen työ on pitkäjänteistä. Taidot oppii vasta vuosien saatossa. Vaikka itse kukin poronhoitoalueella kirjojaan pitävä voi lain mukaan ryhtyä poron omistajaksi, monistakaan aloittelijoista ei kuitenkaan tule porotyössä käyviä poromiehiä. Kesän ensimmäinen erotusajo Hallassa alkaa olla ohi. Ajoja on tehtävä paliskunnassa parikymmentä ennen kuin koko vasakanta on saatu merkityksiin.